Roppa terve, minä olen Rommiboi ja pelataan taas. Mä tiedän, ei tullut pitkä aikaa video, nyt sitä tulee. Nyt pelataan vähän uutta peliä, Soccer Jumperia. No, mennään peliin. Tää peli on niin suopää. Jes, eka maali. 1-0. Tää on niin syöpäinen peli. Joo. Ei sitä maalia. Ei meidän maali. Ei mun maali. Ei meidän maali. Kyllä se niiden maali voi mennä. 2-0. Ja jos mä saisin 10 tilaa. Mutta on 9 tilaa. Jos tulisi 10 tilaa täyteen, niin aion tehdä kyllä sitä 10 tilan spesiaali. Jos vaan tulee. Jos tää video saa ainakin yli 5 likää. Ja sit mä teen jonkun erikoisvideo. Oikeesti tehkää se maali. Onko se niin vaikeeta? Onko se oikeesti niin vaikeeta? Hyvä. Se blokkas se. Älä nyt puske sitä. Ei nyt sinne maaliin. Väärä maali. Hyvä. Tehkää se maali. Ei. Tää on huono juttu. Missä mun pelaaja? Lenskö se oikeesti yli? Joo. Oi hemmetti. Pitikö se oikeesti lentää? Ei. Ei mun häkkii. Ei häkkii. Ei hitto. Miks? Oi. Niin ärsyttävää. No nyt pelataan kunnon futispallolla. Brasilia vastaan Suomi Brasilia. Joo, meni maaliin. 3-2. Pelataan koripalloa. Siitä tulee brasilialainen. Ota se hollantilainen. Mitä teette? Tietenkin säheltää. Mä tiedän, että video menee aivan kurvaan. No aivan. Tää peli on aivan älytön. Jos haluatte sähläävän ja hauskan pelin, suosittelen lataamaan pelin nimeltään Soccer Jumper. Ottakaa ihmeessä. Aivan älyttömän. Aivan älyttömän hauska peli. Pystyy tekemään omareita ihan helposti. Noniin. Mene maaliin. Uhpeet seilautuminen. Molempia nyt. Mikä syöpä tolle. Jes, me voitettiin. Pelattaisiko vielä toinen peli? Joo, mä taidan lopettaa tämän videon tähän. Se olisi morjesta. Se oli Rommiboi täällä. Moi!